No niin, jatketaanpas laturiaiheisia videoita, eli tämmöistä diodimodia seuraavaksi. Eli täällä nostetaan latausjännitettä. Tää on 10A10 diodi, eli 10 amperia pitäisi kestää. Tähän käyttöön niin 1 ampeeri kestäväkin tuo diodi, mutta mä nyt käytän 10, kun mulla näitä on, niin tossa tommonen pussillinen. Nämä käy hyvin tähän hommaan. Tämmönen pitäisi nostaa latausjännitettä semmonen 0,6-0,7 volttia. Semmoista luokkaa. Eli se tulee tänne vaan. Mä oon täällä yhden tänne jo valmiiksi kytkenyt. Eli se tulee vaan tähän sensepiuhaan. Eli tämä on tämmönen tavallaan jännitteen haistelija. Jännitteen tunnistin. Niin. Tuo voi laittaa tuonne etuakkuun vaikka tai mihinkä vaan, mutta mä nyt menin suoraan tänne tuon laturin plus-terminaaliin. Sillä nyt ei ole väliä. Jos haluaa saada ilman diodia jännittä nostettua, niin laittaa vaan ohkaisen piuhan ja vetää pitkän lenkin kautta akkuun vaan akun plusnapaan, niin saa latausjännittä nostettua jonkun verran. Mutta juu, tämä tulee tänne siis näin päin, eli diodissahan on semmonen ominaisuus ton jännitteen alenemaa lisäksi, eli tässä kulkee virta vaan toiseen suuntaan. Eli tässä näkyy tuommoinen harmaa viiva täällä, tuo harmaa, eli täältä päin ei tule virta ollenkaan läpi. Mä voin näyttää se vaikka seuraavaksi, että millä perusteella tämä nyt toimii näin. Niin. Katsotaan se nyt seuraavaksi, että mikä tässä on niinku se idea tämmöisessä diodissa. No niin, eli mä yritä selittää mahdollisimman yksinkertaisesti tämän diodin toiminnan. Eli mä nyt kytkin tähän akun plus-terminaaliin oikein päin tän, eli tuo viiva on poispäin tästä mun akun plus-terminaalista, niin kuin näkyy. Eli jos mä kääntän toisinpäin, tää virta ei liiku tässä välillä ollenkaan, mutta nyt tästä menee virta läpi. Mutta tää diodi aiheuttaa se jännitteen alenema. Se katsotaan nyt kohta, minkä verran se aiheuttaa sitä. Eli suoraan tästä akun plus-terminaalista kokeillaan jännite 14,78. No, sitten me siirrytään tänne. 14,36. Eli tää aiheuttaa tämmösen jännitteen lasku. Ja tämän avulla me saadaan sitten nostettua sitä latausjännitettä. Tämä on aika pieni. Nämä on yleensä jotain 0,6-0,7 semmoista luokkaa volttia. On se jännitteen alenema. Ja tässä on näköjään vähemmän. Jotain 0,4 volttia vaan. No eipä sillä nyt ole mitään merkitystä. Näin tämä siis kumminkin toimii. Sitten me kääntään tämä tästä toistepäin. Ja kokeillaan mitata. Ei näytä mitään, koska tästä ei mene jännite läpi. Ollenkaan kun tuossa näkyy tuo harmaa tommonen viiva. Eli tuolta suunnasta ei tule virta ollenkaan läpi. Eli tämä on pakko olla näin päin. Eli tämän kannattaa ottaa huomioon, kun näitä kytkee. Että tämä tosiaan toimii sitten oikealla lailla. Eli tuommoinen on tuo diodi. Ja se on tosi hyvä tähän tarkoitukseen justiin. Eli mä tänne laitoin ton nyt yhden kytkin jo valmiiksi. Eli nyt latausjännite pitäisi olla, kun tässä oli nyt 14,2, niin semmonen 14,6.
14.7, jotain semmoista varmaan. Eli kokeillaan pistää tää käyntiin ja katsotaan, millainen ääntä siellä nyt on. Mä kyllä latasin tuon akun justiin, että se nyt voi vähän näyttää nyt vähän mitä sattuu, mutta kokeillaan laittaa käyntiin tämä. Sehän näkyy siinä yhdessä videossa, että 117,2 volttia. Ton verran sitä jäänitettä. Ehkä katsotaan nyt. Lataako tämä? Varmaan aika täynnä tuo akku nyt. Katsotaan mitä se näyttää. 14.9 vieläkin. Kokeillaan pistää toinen diodi vielä ja katsotaan saanko yli 15 volttia nyt latausjännitteeksi. No niin, nyt siellä olisi tupladiorit sarjassa. Eli nyt meidän pitäisi saada se 15 volttia rikki. Katsotaan nyt mitä tapahtuu. Näillä on optimaalinen semmonen joku 15,6 volttia. LTO-kennoille siis. Jotain semmoista mä sitten yritän saada täältä näin. 14.7 näyttää nyt. Taas käyntiin. Tuo laturi kyllä meinaa heilua. Tää sieltä tehdään vahvemmin teinen vaan. Mä tuon hittasin vähän kulmarautaa jo, mutta se ei riitä vielä. Se joustaa se alapuolta tuolta. Katsotaanpas nyt. Oho. Yksi.
No joo, semmoista. Nyt saatiin jo noin paljon laskettua, tai siis nostettua latausjännitettä, mutta siis laskettua sensepiuha jännitettä. Ja nyt se on varmaan sellaista vajaata volttia nyt. Alempana se jännite, mikä tästä nyt menee läpi. Senkin voisi tuosta mitata äkkiä kun jaksas vaan, mutta ei nyt niin paljon kiinnosta. Tai jotain, varmaan jotain justiin voltin luokkaa se on. Tai joku tämmönen se systeemi on tällä diodeilla, että ei ole mikään niinku monimutkainen homma. Ja näillä sen saa nostettua sillä latausjännitteen vaan noin näppärästi. Kuha on tommonen sensepiuhallinen. Vaan tuon jännitteen säädin. Onnistuu näinkin näppärästi. Mutta juu, eipä tällä kertaa nyt tämän enempää. Morjens.